Ei tiedä, varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Joo, mut se voi pukata vielä enemmän. Jees. No, never should have transferred. Jees, mä käytän konsolikommentteja. Noin, lataan takaisin Hellskitseni, niin nyt me ollaan tän tehtävän alussa taas kerran. Menee 5 minuuttia. I'm receiving confirmation that the signal went out. You even reached Silhouette in France. Come back to the apartment and let's clear out of New York. Niin kuin mä sanoin äsken, niin 5 minuuttia. What the hell? Hold it. Denton. Walton Simons. Stop engaging the enemy. What an expensive mistake. Mä kuolin. Nämä ottaan nyt. Joo, meidän. We have movement. What the hell? He gets away, Mandarin's gonna have our ass. Stop right there! Stop right there, there's criminal scum, no niin. Voisit periaatteessa tehdä, jos Flippeni olisi penissä, niin joskus voisit tehdä källin silleen, että niinku spavnaa huoneeseen, missä on niinku vaan lapsia. Niin, mikä on täynnä lapsia. Tai kissoja. Nee. Nää linsatöökit on aika mielenkiintoista, kun näyttäisi olevan niinku auki. Mut silti näistä saa pikkasen helttiä. Mä en tiedä, onko tää niin kyborgin tyyppi, että tää vaan pistää niinku tommosen alumiinitölkin suuhun ja crunchista. Niin, saa siitä jotain. Mikäs tilanne? Me spavnataan kissoja täällä. Me ollaan tässä kujalla, täällä on kukkamaa. Kissoja. Joo, me vähän testattiin. Siis tykkääks ne siitä, kehrääks ne, kun sä lyöt niitä pampulla tai jotain. Tässä on hei, sulla on muuten kasatavara. Vittu, pois mun tavaruolta. Kissat. Mä oon kävellyt tyyliin. Onko tässä jotain, mitä tarvii vielä? Yeah.
Jees, mä näin Paulin luokse. Valmis. Joo. Miten sisään? Niin mulla oli idea, että mä pistän tohon sisääntulolle lamin, joka räjäyttää ne agentit niinku kun ne tulee. Nois. Joo, älkää rynnäkkö sisään. Räjäytin itse oven. Tämä on syvältä. Se täytyy just oikein pistää. No okei, okay, EMP-granaatin pistin tuohon. Nyt voi tulla puhumaan ton kanssa. Your buddy Chad should have received the signal. Come on, UNAT goes after both of us. Good. He'll be able to get his people to their base in the Paris catacombs. Did you find the records we collected on that weasel, Walton Simons? I have a question about Simons. The instant I sent the signal, he ordered the troopers to hunt us down. Why does FEMA have authority over UNATCO? I thought FEMA was a domestic agency for flood relief and that sort of thing. His authority doesn't come from FEMA. He's part of a secret organization, Majestic 12. Majestic. We don't know much more than the name. They plan to use FEMA as part of a scheme to shut down the US government. Agent J.C. Denton, please put down your weapons and step into the hallway. UNATCO! Come on, out the window. We'll meet Jock in Battery Park. I can't manage the climb. You go ahead. The code to the gate they installed at the subway station is 6282. I can't just leave you here. Open up! Don't be a fool. Run! I'll be alright. Go! Mitä tapahtuu? Me sä jouduttiin kiinni. Oho! What? Kuuliko Dentoni? Joo, se Pauli kuoli ja tota noin niinkun... What? Damn! Kato Navarro sää. You're early. I've got at least 20 hours left. I was hoping the kill switch would have started. I don't feel anything. You won't be able to hide it for long. What have you done with Paul? Same as anything that malfunctions. Same as you. Did anybody else hear something? Olemme vankilassa. No vittu. I need you to escape. I can cut power to the door only a few seconds without being detected. Okei, okay, valmiina poistumaan tän. He's here somewhere. Let's go. He's still in the area. Did anybody else hear something? What the fuck is happening? Aim for the head. Hey, se huomasi. Mitä tapa? Hyppy, niin mä päästän sun pihalle. Joo. Tykkitorni, apua! Tuo ehti painaa tosiaan hälytysnappia ennen kuin mä pystyin tekemään asialta mitään. Odotellaan, että hälytys menee pois. Esimerkiksi. Joo, nyt näyttää siltä. Päästäänkö täältä NSF-vanki pois? Deten 0489. Detention kill server resetty 4679. 4679. Kamera tossa. You're the spy they caught, right? I never worked for the NSF, but my brother did. I think he was captured too. You're definitely not the only prisoner. I heard noises down the hall. Good. Maybe I can find him. Let's get out of here. I smuggled in a knife and a medkit too. You look like you could use some first aid. Yeah, I'll take the medkit.
What do you say? I think we can make it. Okei. Okay. Tää kysyy, että sure. Then we can make it. Sure, come on. I rather that you wait here. Just slip out, I handle the guards. Raivataanko tälle kaverille tie eka ennen kuin se... Jos se nyt lähtee, niin se todennäköisesti ammutaan tai jotain. Joo, vaikka. I'd rather that you wait here. Let me know when the coast is clear. Täytyy muistaa sitten tulla ilmoittaa, että... Make a run for it. Okei, okay, sitten se oli se koodi oli... Mitäs mä sanoin äsken? Täällä on muuten lääkintärobotti. Ja tuolla voi parantaa itsensä. Jaa, okei. Täällä löytyy ainakin puukko tosta noin niinku kabinetin päältä. Alright, hei. Se on kamera tuolla kulman takana. Tähdytyksen mennä. Okei, tää on henksi, missä olis flippeni jo. Miten tää hiilaus tapahtuu tossa? Siinä on nappi, että hiiloo. Oikeita hiiren nappia, että siihen tulee menuja oikeassa alalaidassa hiiloo. Ah, mulla ei oo semmoista vaihtoehtoa. Recharging. Väistyksä siitä, niin mä katon sitä robottia, onks se? Nyt. Piti ottaa, että se lataa vaan. Joo, näköjään joo. Eli joo, meidän täytyy hiippailla täältä ulos. Ne täältä näin pöydän takaa. Joo. I'll keep my eyes peeled. Hälyttää. No, annetaan sen hälytyksen mennä pois tosiaan. Watch yourself. This one's some kind of mech. Sain rynnäkkökivääri. Transmitting the floor plan. All of your equipment has been stored in the armory to the south. Paul Denton is alive in the laboratory to the north, but has a damaged infolding. Pääsin ohi. You must inform him of the escape. Tracer Tong will require his data vault in order to activate the kill switch. Joo. Haluaks henksi rynnäkkökivääri? Joo. Eli se oli pohjoisessa meidän veli jonkinlaisessa labrassa. Toi on etelässä. Käytävä menee. Siinä. Joo. Haluaks Flippeni johtaa vaikka? Ihan sama. Joo. Mä oon pelannut tän aikaisemminkin. Se on edessä vartija. Tuossa on niinku noitten lasi-ikkunan takana. Joo. Oikeella kettää. Täältä olla partiova vai partio? Täällä on käytävä kanssa. Joo, mulla on... Toi noin toi... Tää saattaa mennä labraan tietysti. Mulla on tämmönen... Häkäsammuti. Partia tuolla oikealla. Täällä joku tohtori juoksee takilla. My goodness! Mr. Denton! Did you escape? Yeah. How do you know who I am? I'm a prisoner too. And I say you're... Mitä? Näin käy, kun mennään keskustelusta. Koiria! Oh shit. Sain automaattihauliko. Ja luuttaa aseita itsellesi. Yes. Joo, siis vartija näki meidät, kun me keskusteltiin.
Joo, se tohtori vaan... Takana. Takana! Menin backi. Ei muuta kuin puukot vaan heiluma. Jotain. Joo, kyllä. Kyllä. Puukojunkkarit menossa. How are we supposed to reconfigure an entire immune system if we're constantly reinventing basic recombination technology? Mä olen siinä paikassa, missä mä kuolin. Juoksin tänne. I'll tell you what's worse. The Raptor chickens from Hong Kong. I've never seen a more perfect example of gonzo science. No niin, nyt se kanssa varmaan voi jutella. Vähän raivattiin. Tässä oli tämmönen before pieni muotoinen massamurha out, taas. Someone will make a nice midnight snack for one of... Keep us out of this. We don't want any trouble. Se ei oikein tykännyt siitä, että sitä ammuttiin. I'm in the middle of something. I said I'm not getting involved. Don't make me call the guards. Ei ymmärrä. Don't make me call the guards. Hei, täältä pääsee hyppäämään jonnekin. Täältä löytyy kaasugranaatti. Tästä melkein pääsis hyppäämään jonkin, tarvis vaan yhden laatikon. Päältä pitäis mä voin antaa täältä. Tuota tää meninpälä, kun ollaan etelässä. Kun näen huoneen niinku. Joo. Mitä tää... mistä te näkymättä me jotenkin? Okei. Okay. Tää nyt jotenkin näkymättömäksi. Tarvitsi tässä ton kreidi. Joo. Joo. Me nähdään sut kyllä ihan hyvin. Oho. That's the one. Okay, drop him. Mitä? Joku näki jossain jo. Joo. Ne räjähtää kuolassa. Aha. Okei. Okay. Aha. Okei. Okay. Mikä ihme elukka täällä on? Täällä on joku dinosaurus. Joo. Tässä on kameran edessä on myös lääkintä droidi, jos haluaa. Hyvä kun tulit selkään muuten. Mulla loppu kudit just sopivasti. Täällä on augmentaatiokanisteri myöskin. Medkitti löytyy. Siellä on mihin voi murtautua. Pauli ei ole vielä näkynyt. Kriisel. Mä pystyn vapauttamaan nämä kriiselit. Mä ehdotan, ette tee sitä. Sitten meidän elämä muuttuu huomattavasti epämiellyttävämmäksi. Joo. Missä se kamera on? Se on tuossa noin suoraan edessä. Joo. Tossa. Medical R&D. Jos käyttävää jatkaa eteenpäin, olisikohan siellä se Pauli vangittuna? Joo, mennään vaan katsomaan. Joo. Tää loppuu ainakin kudit. Okei, lisää vartijoita jossain. Missä te olet? Tuu vaan eteenpäin siitä missä me parkourattiin. Et mä saan pistoolit. Mitä? Täällä on joku...
Kerva. Mä tappelin täällä joku vittu vihreä limamaskan kanssa. Joo, Kriiserin kanssa. Vittu, mä en näe mitään, kun se... Ei vittu, mä en näe mitään mitään. Kuolen nyt, jes, mä tapoin sen. Missä sä oot? Missä oot? Miks sä... Täällä on vettä, mä oon jossain täällä... Jossain alhaalla ja... Sä menit siis viemäriin. Tosin ballistic armorista. Kannattaa tutkia. Mä hiilaan itteni. Henksinkin kannattaa hitata. No, ballistic armorikin löytyy. Löytyykö muuten koneelta tota koodia tonne... tohon noin argumentaatikanisteri? Ei, siinä oli vaan tota... Tylsää. Grieselin vapauttaminen. Ha, itsemurhan nappi. No niin. Cage release. Joo, ei. Mitähän tästä tapahtuu? Joo, varmaan sama asia. Mä voisin sanoa, jatketaanko eteenpäin vai? Joo. Se hakkaamalla merkki. Tuossa on terveyttä, jos haluaa. Mutta joo, käytävää eteenpäin. Medical R&D. Älä! Please! Mitä sä teet? Missä sä oot? Yes, nyt. No niin. Noin. Kyllä sitä jo tuodottamaan. Latautuva. We don't want any trouble with the troops. No, täällä on mitä se sitten? Mitä tuo on? Hyvänen aika. Kato, niitä on kaksi. Löyty koiratarha. Huhu. Sihteeri on vihamielinen. Se pitää lamauttaa. Löysin lamauttimen siltä. Häksätään sitä sen. Kone. Täällä ei oo mitään. Se on postannut kaikki sähköpostinsa. Varmaan ihan fiksu. Vartija edessä! Yes. Meinas painaa tuota hälytysnappia, niin hyvä että saatiin molemmat niinku. Hei, täällä on vapautusnappi. Tai tää nappi, joka tekee jotain. Halutaan joku painaa tätä. Joo, paina. Okei, painetaan. Se on vasta ove. Okei, se on... Oh shit. Nyt siellä on käytävässä yksi kappale noita... otuksia. Syökö se noin tiedemiehet? Mit? Jaa. Tiedemies pisti hälytyksen päälle. No totta kai. Siellä on monsteri käytävässä. Katso, se syö tota ruumista tossa. Jop. Kiva. Nice. Tässä on muuten turvallisuuspääte. Onks Henksi huomannut tää? Katos. Kamera 1. Turret status, allies. Enemies. Kaikki vois pistää pois. Everything. No, jos sä haluat tehdä massamurhan, niin siitä vaan. Mut siis saa puolella meitä. Laitetaan bypassed. Joo. Ovenkin voi aukasta. No joo, jos mä tän vietän tolleen. Yks tommonen peto varmaan riittää. Flippin on taas jossain. Täällä nyt ei ollu ihan sellainen paikka, kun mä ajattelin, että peittoni löytyy. Okei, löytyy salasana. Se katsoo mua. Näkin mut.
Mä en tiedä, pitikö tästä mennä ohi, nimittäin me päästettiin sen monsterin tonne toiseen. Noo, mennään sitä. Hiivitään. Okei, se on tossa toisessa päässä. Kattoo, oh shit! Kattoo. Mut se, ehkä se ei oo enää nälkä. Täällä on... Lää. Vittu, äkkiä pois. Pauli löytyy. Pauli löytyy. Jopa sitä nappia. Noin. Turvahuone. Pauli löytyy sentään. Ja se on vielä elossa. Ajaa. Täällä näin. Siinä puhua sille. Se joskus puhuu viimeksi. Find your brother and access information. Joo. He's got all the treasure. Mä en pysty puhumaan. Pitääks muun mennä sille? Joo. Ei. Okei, okay, note tuli. Ah. Subject shows a number of departure from nominal baseline's physiology. Paul. Oni. Are you alright? Nyt tuli. What are they doing to you? I'm like the Russian researcher who contracted his own virus. They want to study the way I die. I hate to interfere with science, but we don't have much time to get you to Tracer Tong. You go first. I'll slip out on my own. You sure? Just take care of yourself, and do me a favor. Check in with Alex when you reach UNATCO level 3. Some of those guys are on our side. All right, but you better make it. By the way, be on the lookout for Anna. She came by the cell block. Anna. There's something you should know about mechs. They have kill switches too. Only theirs are instantaneous. Interesting. I guess mechs have us beat on one count. A kill phrase, they call it. The NSF learned that Anna's is stored in two pieces on two separate UNATCO computers, with the login Demiurge and password Archon. But I never managed to find it. Thanks for the tip. I have some business to take care of in Manhattan. See you in Hong Kong. Okay, Ellie. Me voidaan löytää killswitchin tuolle Annalle. Please leave the facility. At least one of you must survive. The code to the exit door is 1125. 1125, kuinka ole? Tässä on vain. Level change. Joo. Engaging the enemy. Okay, ihan mielisiä heti ulkona. Tulevat sisään. Please exit to the helipad. The pendulum counters include Jaime Reyes, Sam Carter, Alex Jacobson, Joseph Manderly, and Anna Navarro. Kematin ammuksia tuolta. Muistatteko tämän paikan? Joo. Joo. Ei pääse, kun tappaan pomo. Joo, nyt on vaihe, että nyt saa tappaa pomon. Yes. Saat lihan luvan kanssa siis. Kyllä, kyllä. Yes. Muistakaa, että kaikkia täällä ei tarvinnut tappaa, kun täällä on meidän kavereitakin. Tässä on tohtori. Se oli ihan hyvä tyyppi se tohtori. Sanoo hän jottaa pampuneesi. JC, you escaped? Is that what lockdown's about? I forgot to give Manderly my resignation. I heard they killed Paul. MIB's raided the apartment, but he's alive. He's going to slip out on his own. Manderly's a snake. He told me they were going to leave your brother alone. What can I do to help? Okay, tässä on kaksi vaihtoehtoa. I'm going over to the resistance. Why don't you join me? We could meet up in Hong Kong. Tai stay here, I could use ally inside UNATCO. Kumpi teistä on fiksumpi ratkaisu? Varmaan se stay inside. Okay. Stay here. I could use an ally inside UNATCO. Good idea. I can keep you informed. Do that, but be careful. I mean, you know what they do to spies. I will. By the way, the lab finally sent the augmentation canister I ordered. The one on the counter? Can your bots do the installation? Yeah, it was going to be a welcome aboard present. Guess it will have to be a retirement gift. Niin, kupi haluaa kyberiä. Lyppeni saa. Ota kyllä, niin joo. Sä et ikinä saa mitään, nyt sä saat kyberiä. He's way too fast.
Sä voit asentaa, mä suojaan tota oven sitä aikaa. Miten se tapahtuukaan? Otat sen, pistät inventaarioon, meet ton lääkintäpotin luokse ja se antaa sulle vaihtoehto. Available augmentations. Regeneration, energy shield. Muista valita vaan jomman kumman. Kyllä, regeneraatio on aika movement, sir, movement! Okei. Okay. Ja toi on niinku... Energy shield on, et se niinku... Se ottaa vähemmän damagea. Joo. Niin sun mielestä se on huono toi Energy Shield vai? Mä sanoisin, että aina toi niinku regeneraatio on paras. Jos sä saat osumapisteet kasvaan pelissä, niin onhan se parempi. Sä tykkäs sen ilata vähän. Se. Alright, alright. Mä niinku tässä näin kyllä. I know I saw somebody. Jes. Sä sekoilet tota NPC:t. Sekoile muuten hirveen kavainen. Voi luuta tätä jos halutaan. Mun täytyy ainakin niinku... hiilata itteni. Täällä on... General Carter. Automated. We've been through that, soldier. Just Carter. I've discovered some things about UNATCO. I'm unlocking the armory. I don't want to know where you're going. Just load up. Walton Simons, the head of FEMA. I said load up. I don't want to hear about it. I'm going over to the rebels. You should join me. Let's get one thing straight. We've got our share of crooked bureaucrats. Fact. But this is still UNATCO. And by and large, the people in this building are 24-karat gold. What good's an honest soldier if he can be ordered to behave like a terrorist? The only way to save the agency is for the good people to stay. That's how I see it. Load up. You've still got to break out of HQ. Vaimennettu pistooli pöydällä. Oi oi. Miss. Tossa on. Oi oi oi. Some say concentrated power leads to abuse. But I believe if the Constitution has a solid foundation, it can survive the narrow aspirations of the people it employs. Jos sillä voi lukita ja... We'll get this place back on track. Mä sattuukin olemaan nimittäin pistooli täysissä. Noniin. Kyllä. Täällä on weapon modification range ja recoil. Haluaako henksinää? Joo. We'll get this place back on track. Kohta ton bioenergi. Medikaalin vieressä. Sehän on ihan hyvä tyyppi. Otan multituulin mukaan. Sä voit puhua sille. JC, I've been watching you through your info link. A harrowing escape. Thanks for tuning in. You're gonna need a key to get out of UNATCO. We're under lockdown. I'd give it to you, but I don't know. Anna's on patrol. If she found out... I'll take care of Anna. I think I have to play it safe. If you can get rid of her, I'll give you the key and maybe I can escape myself. Otherwise, I'm gonna keep my head down. All right. Tosi me tiedetään se tunnus jo ulos, että otetaan Annan avare pois taas hoidella. Yläkerrassa on muuten varmaan vartijoita. Stand where I can see you. Okei, siellä vessassa on joku UNATCOn sotilas. Mä voisin kaasuttaa se. There's one. Be back up.
Tarvitsä ammuksia? Joo, varmaan. Ja vessassa oli tyyppi. Oli varmaan just vedessä. Hold it! Mua ammutaan selkään. Kiitos. Mä käyn niin jossa... ihan singolla 3 metrin päästä. Singolla 3 metrin päästä, niin se olisi ollut mahdollista. Mä käyn tohtoribotin luona. Kostoks mä juon näitten vesi tota noin. Watercoolerin tyhjäksi. Joo, siitä saa hiiliä aina 1 pisteen kerralla. Mä saan 0. Tosi mä oon täydessä joten. It's out of water. Mä join 5 litraa vettä just tässä. Se on ihan hyvä. Sä olet kyborgi. Sä pystyt tekemään sen. Aika kova. Aika kova. 5 litraa vettä. Mennään vaan. Flippeni taisi haluta sen kanssa jotain välejä selvitellä. Oliko jo liikiheitintä? Ei ole. Vartijat otti sen pois. Kuulemma rikkoo vankilan sääntöjä. No mitä vittua? Mene sinne sisään saat. Mä pamputan. Mandalay, it's JC. How could you betray the coalition? Sain muuten automaattishotkani. Mitä? You'll be much happier at the Library of Congress. I can't control a man's mind. You aren't a commander, Manderley. We hoped you'd give Yunetko an urbane diplomatic face, that's all. We screwed up our priorities. I refuse to be pushed into some obscure bureaucratic cubbyhole. Actually, I doubt you'll get the chance. Look around. Your star pupil has come back to teach a lesson to his old instructor. JC! I never had time to take the oath of service to the Coalition. How about this one? I swear not to rest until Yunatko is free of you and the other crooked bureaucrats who've perverted its mission. Big words for a rookie. The only problem is that I've notified Agent Navarra of your escape. Trust me, she'll make sure you don't leave the facility alive. You can't run, Denton. Even if you escape, your kill switch is counting down. You'll be dead in 23 hours. Another $50 billion down the drain. We'll see about that. No niin. No niin. Ai että, nytkö me rankaisemme tätä herraa sitten? Ole hyvä. You Dendons sure hung us out to dry. You won't recognize you not going a few weeks. Simons will turn it into his own private army. I had struck a very careful balance between Washington and the public interest. It may never again be possible. Go on, make your getaway. Pystyykö sitä? Kyllä sen voi tappaa. Olin valmiina kaasuttamaan. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Voidaan mä ampua sitä Gepkanillakin 2. Nyt se meni rikki. Sä rikoit sen. Mitä vittua? Palottelusurma. Palottelusurma. Olis toi mun puukoiskuista? Kyllä. Joo. Mä käytän pomon vessaa, niin jos Henks vaikka hakkeroituu koneelle sillä aikaa. Mä oikeesti palottelin sen. Joo. Joo, mitä? Decrypt agentna a Navarre kill phrase. Joo, part 1 of 2 decrypted. Flatlander. Okei. Flatlander woman. Hei tää on... Katoppas. Kokeillaanpa tätä mun stealth-pistoolia.
Ihan hyvä. Nice. Oi. Mä hoittelen ton sihteeri. Mitä? Puhu suomeen. Se puhuu suomeen. Kuulostaa ihan pääministerille. Tai jotain viroot. Tää on unconscious, mut se ei voi olla unconscious, pitää olla dead. Mä yritän ottaa näitä elävänä, mut joskus se on vaan vaikeeta tämmöisessä ryhmässä. Toinen hakkeroi ja toinen tekee palottelun surmia. Aha. Se on uusi harrastus. Se tekee tätä ruumiista niinkin noita. Ei oo kato mitään todistusjälkiä. Ei, itse asiassa tosta tulee hyvin paljon jälkiä. I will have to kill you myself. Take your best shot, Flatland woman. How did you know? Eiks me tapettu tää? Hyvä, että se killtrace oli tiedossa. Eiks me tapettu tää aikaisemmin? Joo, mut se ei jostain syystä tallentunut. Tai sitten tää, me mentiin niin rankasti niin ohi tästä näin niin kun, miten tää oli suunniteltu, koska me hävittiin toi Paulin pelastusoperaatio, niin se, se sen takia vaan. Mut sen pitäis niin kun, tosiaan niin kun, jos se kuolee, niin se kuolee. Okei. Okay. Joo. Gunther Hermanni olisi tullut tässä vaiheessa vastaan tai jotain. Tei se mitään! Hei! Ajattele positiivisesti. Sä pääsit tappamaan sen nyt 2 kertaa. Vai oliko se Henksi, joka sen tappoi? No joo, ihan sama. En mä tehnyt mitään. Mä vaan rekryppasin jotain. Jees, me päästään varmaan pakoon. Hei, haluatko You gave Anna exactly what she deserved. I've sat here and watched her kill dozens of suspects. Now I'm not so worried about sticking out my neck to give you this key. I think you've already stuck out your neck, Daedalus. What are you talking about? You haven't been contacting me under an alias? The link went down. At first, I thought they'd executed you. Who else has access? Somebody cut the power to detention. I installed UNATCO security myself. It's unbeatable. You're starting to scare me. Not as much as you're scaring me. Who's Daedalus, and why does he want to rescue me? A better hacker than I. A trick like that? Well, it crossed my mind, I have to admit. I'm pretty disgusted with the agency right now, but I would have been caught. You wouldn't want to take that chance. No, but I can't just sit back and watch. You sound sincere. Maybe you should quit UNATCO. And do what? You can track me down in Hong Kong. I'm going to contact Tracer Tong and help the resistance. I might do that. Sure, I'll think about it. And I'm gonna check into this mystery hacker. Kuka on mysteeri hakkeri? Se on meidän veli. Se kusettaa meitä. Snowdenin siellä. Meidän veli kusettaa meitä. Mikä toi tykki sulla on kädessä? Mikä tykki? Jepkan. Joo, siis se on tämmönen raidetyki ja singon yhdistelmä. Ei sinne. No, I cannot forgive. No. Not the killing of Agent Navarre. I will follow you. Denton, I will get you. Ai, Hermanni ei ollut oikein. Täällä pääsee pihalla. Hermanni ei oikein ollut tyytyväinen siitä, että... Ja meidän helikopterikuskihan on täällä. How do you know to meet me? Daedalus. He called himself Daedalus. A friend of yours? Nope. I came because I owe your brother Paul a few favors. Come on, let's go. I'm gonna take you to Hong Kong. Can you put me in contact with Tracer Tong? I know a place where we can touch down in the city, but Tong is very suspicious of foreigners. You'll have to earn the trust of your brother's allies. They'll know how to find Tong. Great. Let's go. Time to see if this stealth copter is worth all the fuss. MJ-12 is a facility in Hong Kong, and they'll be watching for us. No niin, tää kappale on läpi. Oli.